Tervetuloa Mitä tänään syötäisiin ohjelman nettiosuuksiin. Mulla on täällä huippukokki Arto Rastas vieraana ja me käsitellään ja käytetään Saaka tämmöisiä kokkausarkkeja. Ja näitä videoklippejä löytyy täältä 3 kappaletta ja mitäs meillä tänään nyt sitten aiheena? Nyt tehdään tämmöinen aromi-nyytti. Okay. Eli kypsennetään paperin sisällä tuotteita. Nyt tässä tapauksessa tehdään sille, että otetaan pala paperia ja tämän päälle aletaan pinoaan kaikki tuotteet, sen jälkeen keitetään niitä matalassa vedessä ja tällä tavalla saadaan tuotteet kypsymään hyvin hellästi ja kaikki aromiaineet säilyy siellä sisällä. Onko sille muuten väliä, miten päin tuon paperin laittaa? No ei varmaan, siis silloin kun tämä nyytti nostetaan nämä laidat ylös, niin ja helpommin kun taite on niin kuin ulospäin, joo, niin se nousee. Niin, mutta muuten ei. Joo. Tiiveys on ihan sama. Tiiveys on ihan sama, joo. Hyvä. Eli mulla on tässä batattia, joo, mitkä on ihan nopeasti keitetty. Ihan 2 minuuttia on batatti kypsyy sen verran nopeasti. Niin tämmöisiä ranskiksi, vähän pienempiä kuin ranskalaiset. Siinä voi käyttää mitä tahansa juuresta periaatteessa. No siinä voi käyttää joo, jos haluaa porkkanaa. Vähän sesonkien mukaankin voi mennä, että erilaisia juureksia. Tai jotain kaalia, kyssäkaalia, sopii tosi hyvin. Ja periaatteessa tänne nyytin sisään voi nyt laittaa mitä haluaa. Niin, keväällä parsaa vähän, joo, mitä vaan. Joo. Kalaa, äyriäisiä. Ei tietysti semmoisia tuotteita, mitkä kypsyy tosi pitkään. Niinpä. Koska tässä on idea se, että on pikaruokaa niin, helpoimmillaan. Niin. Aurinkoitettua tomaattia. Sitten pala lohta, nätiksi leikattua. Sä voit heittää tuohon vähän suolaa, pippuria. Joo. Ja tietysti kypsyysaika riippuu sitten aina, minkä kokoinen tämä itse päätuote täällä on. Et nyt tuommoinen joku ehkä vajaa 100-grammanen lohipala, niin ottaa noin 8 minuuttia. Joo. Sitten vähän oliiviöljyä. Tänne voisi myös jotain maustevoita tai ihan perusvoita laittaa, jos haluaa. Sitten lepareet ylös. Lepareet, se oli hauska sanota. Joo. Se tulee tuolta Lempäälästä se sanonta. Ihan kun me turkulaiset ei ymmärrä mitään noista. Näin. Saadaan tämmönen kaunis, joo, pieni nyytti. Ja sitten narulla kiinni. Toinen vaihtoehto, että pyörittää sitä vähän, mutta kannattaa nyt ainakin varmistaa. Joo. Vähän pitempi se saisi. Okei. Teillä on Lempäälässä pitkät narut. Näin. Ja tärkeetä nyt kun tuonne kattilaan laittaa, että siellä todella ei ole liian paljon sitä vettä, vaan että siellä on ihan joku 1,5 senttiä pohjalla. Tavallaan se höyrystää vaan. Se höyrystää, joo, sen, joo. Ja sitten se, että täältä saumoista ei pääse vesi sitten tänne nyytin sisään, koska joo, idea on se, että kaikki neste pysyy ulkona. Ja nyt idea on myös semmoinen, että tämä on vaan niin kuin lämpöelementti tämä vesi, eli se ei millään tavalla mausta tätä ruokaa. Ei. Se vaan kypsentää. Kyllä. Sen. Joo. Eli paperi ei päästä mitään sisään. Joo. Kaikki ne aromit on siellä ja tämä on vähän niin kuin vanha-aikainen tänne maustepussiin, kun laitettiin pörisemään eteläisen. Mutta silloin oli kangasta, joka vulavutti makuja, ja nyt kaikki maut pidetään sisällä. Aivan, aivan. Ja tässä taas, kun mietitään, että ei ihan hirveästi tiskiä tule. Joo. Leikkulauta on puhdas, kattila, siellä nyt ei ole vettä. Kyllä, sen kypsennyksen jälkeen nyytti pois ja se voi tarjota joko suoraan tuosta tai sitten tehdä ihan lautasannos, jos haluaa. Saako vesi kiehua ihan miten paljon vaan, että sillä väliä? No sen ei tarvi niinku ihan älyttömästi, että se höyry siellä kypsentää. Sitten varmaan sille, että pikkusen poreilee tuo vesi ja nyyti ei tarvitsisi tuolle väpättää. Niin, niin. Eli pieni pore vaan siellä alla. Joo. Oikein hieno tapa ja hyvä vinkki, koska tämä on hygienistä ja sitten tämä on erittäin aromia niinku säilyttävää ruoalla. Joo, ja helppoa. Tämmöistä äijäkokkailua, koska ei tule ainakaan paljon tiskiä. Just näin. Ja se todella, että kaikkia tuotteita siellä voi käyttää, mutta pitkään kypsyvät ruho-osat tai kalat, niin tietysti kannattaa sivuttaa. Niin, niin. Kalat, äyriäiset, kaikki näissä on tosi hyvin. Joo, joo. 8 minuuttia meni, miltä se näyttää kattilassa? No katsotaan. Hyvä pöhinä, se rokkaa siellä. Se rokkailee siellä vähän. Näyttää aika hyvältä, siellä on nestettä jonkun verran pohjalla, mutta se on se kalasta itsestään tullut rasva. Niin ja nyt kun meillä on lohikala, niin ei sinne mitään voita tai kermaa tarvi laittaakaan, kun ei sinne oliivi on erittäin hyvä. Kyllä. Nyt vaan nyssäkkä auki. Joo. Ja niin kuin sanoin, niin tämän voi vaikka tästä tarjota tällä tavalla ihmisille. Nyt kurkkaa sisään. Siellä on kauniisti lohi kypsynyt, hyvät värit ja hyvät tuoksut tulee sieltä ulos. Ja ateria on siinä.
Ja sitten jos haluaa vähän isompi kokoisen, niin ei mitään ongelmaa. Tällä tavalla kypsennettynä se toimii erittäin hyvin. Kyllä, ja tähän kylkeen toki voi sitten keittää vaikka riisiä tai niin, perunamuusia tai mitä vaan. Ja uusi peruna ja semmoinen kevät ja ääparsa. Tosi hyvä. Hieno homma. Näin me nähtiin jälleen, miten tämä hienosti toimii. Tämä paperi nyt tehtiin tällainen nyyttiversio. Tervetuloa seuraamaan lisää hyviä Saaka-vinkkejä.